Miksi ihmeessä sun kannattaisi ottaa mut valmentajaksi? Koska käytännön kokemus näissä hommissa on kullan arvosta, eikä sitä voi tutkimuslehdestä lukea. Mä oon nostanut ne raskaimmat punnukset ja kilpailu pienemmissä kisoissa sekä myös SM-kisoissa voimannostossa mun lyhyen uran aikana. Mulla on pitkä tausta jenkkifudiksessa, mä oon sitä pelannut SM-tasolla junnu vuosista ihan aikuisikään asti ja toiminut tietysti juniorimaajoukkueen kapteenina myöskin. Mä tiedän millaista on olla 130-kiloinen jenkkifutari ja myös 105-kiloinen tiukkaa lihaa oleva voimannostaja. Mä oon tehnyt painonvetoja kisoihin ja nähnyt objektiivisesti, miten alhainen nestetasapaino vaikuttaa suorituskykyyn. Mulla on ollut monta eri valmentajaa, joiden kanssa mä oon kokeillut monia eri ohjelmointityylejä ja nähnyt mikä toimii ja mikä ei. Lisäksi mä tiedän millaista on kärsiä autoimmuunisairaudesta, mitä siihen kuuluu, mitä se vaatii, mitä pitää ottaa huomioon, koska mulla on ykköstyypin diabetes itsellä todettu 6 vuotta sitten. Mä oon nähnyt urheilun ilot ja surut joukkuelajissa ja yksilölajissa, toipunut pienemmistä vammoista, lihasrepeämistä ja sitten myös isommista leikkauksista mun olkapää, jossa meni vuosi kuntoutua. Kaikki nämä mun kokemukset, hyvät ja huonot, on opettanut mulle aivan älyttömän paljon, eikä niitä valitettavasti tutkimuksia lukemalla opi. Pistä mulle viestiä, jos sä kaipaat apua treenaamisessa tai ruokavalion kanssa tai vaikka marjan poiminnassa. Mä lupaan, että mä autan sua parhaani mukaan.